Kuuluuko siellä mitään nyt? Ai nyt kuuluu. Oho. No se oli sitten joku OPS-väliaikainen vika, kun tuolla kyllä kaikki palkit... Mä en oo tehnyt mitään tähän. Mä äsken. Palkit toimii ja näkyy ja... Näin, mutta se ei nyt jostain syystä lähettänyt sitä sitten. OPS on ripu. No mutta jo. Ei vaan. Ja katso, kikkari siellä. Niin. Mitähän mä nyt täällä oikein heitin niin hyvää läppää, että... No joo, varmaan. Niin, joo. Mä tosiaan ajattelin, että mä pelaan tämän tuolla Move-kapuloilla nyt sitten, kun niin... Pitäisikö kokeilla mediumilla? Joo, se on aina se sama juttu. Mä oon tätä kerran testannut joskus siinä Move-kapuloilla ja ihan hetken aikaa, mutta eihän siitä mitään tullut. Mutta en oppinut siitä mitään ja siksi mä kokeilen tätä taas. Ei, mutta tilanne oli vähän erilainen silloin, kun mulla ei ollut tätä navigointiohjainta silloin olemassa ollenkaan, niin se oli vähän hankalaa. Kun pitää tuossa polvella tuota gamepadia ja siitä yrittää sitten ohjailla, niin sen takia sitä ei tule mitään. Jos oli nyt taas okay. Sopivasti. Are you afraid of God? No. But I'm afraid of you. Tuo sopivasti justiinsa sinne oli sellainen väli mulle jätetty taas sinne 3-6, niin mä sitten ajattelin, että no laitetaan nyt sitten. Are you going to just sit there? As compared to what? Standing. Not standing. Rowing. Rowing? Planned on it. So you expect me to shoulder What's the this? Burden? No, but I do expect you to do all the rowing. And why is that? Coming here was your idea. My idea? I made it very clear that I don't believe in the exercise. The rowing? No. Imagine that's wonderful exercise. Then what? The entire thought experiment. Excuse me. How much longer? One goes into an experiment knowing one could fail. But one does not undertake an experiment knowing one has failed. Can we get back to the rowing? I suggest you do. No, we're never going to get there. No, I mean I'd greatly appreciate it if you would assist. Perhaps you should ask him. I imagine he has a greater interest in getting there than I do. I suppose he does. There's no point in asking. Why not? Because he doesn't row. He doesn't row? No, he doesn't row. Ah, I see what you mean. Onko se vielä kovalla? Mä vähän laskin sitä jo tuossa äskettäin. He's not moving. He will eventually. Suppose he does. Ah jaa. He's not moving. No kato, kun lukee chattia. Kokeillaan nyt ensin tällä, ja jos ei tästä tuu mitään, niin sitten vaihdetaan lennosta ihan normaalisti. Ja laitetaanpas nyt se, minkä unohdin laittaa täältä. Niin. Katsotaan, kun tulee action. En tiedä, se voi olla, että tästä viimeksi tää oli aika... kauheeta, mutta mä pistin se silloin. Pistin se silloin tuon, kun ei mulla ollut täys
There's someone inside. Täys tämä. No, kun ei mulla ollut yhtä ohjata, niin... Tää voi olla hirveää kyllä nytkin, mutta... Pitää siitä nyt vähän viidettä olla näin tähän yöaikaan, että... Nähdä, kun toinen pelaa... Pelaa huonosti. Excuse me. It's Booker DeWitt. I guess you're expecting me? Of thy sins shall I wash it. Good luck with that, pal. Onhan tää varmaan aika... Aika kauheet. Jos tää nyt oikein... Sanokaa, jos tuntuu ihan hirveältä katsoa, niin voidaan kyllä vaihtaa sitten... Vaihtaa sitten kyllä... Is anyone here? Hello? Perinteiseen ohjaustyyliinkin. Ekaa kertaa katsomassa. Niin näitä maraton ei ollenkaan vai? Vai yleensäkin? Okei. Vesi ainakin toimii ja näyttää olevan aika... Aika puhtaan näköistä vettä, mutta eihän sitä tiedä mikä siinä... Oho. Shit. Onko tämä sittenkin soo? Hello, Booker DeWitt. I wanna play a game. Don't disappoint us. Voihan sitä sensitiviä koittaa säät. Niin, että näyttää jotenkin. Vai mitä? Tsekataan vasta. No, sitä, voihan sitä säätää toki, mutta... Mutta se on nyt tällä hetkellä... Mä nyt laitoin tämän kasuaaliksi tämän. Oho. Kasuaaliksi nyt tämä, missä on kokeilla näitä näin. Tuntuu vaan vähän hitaasti kääntyä. Jaa, no sitten. No mä nyt oon kyllä vähän olen varovainen tämän liikkeiden kanssa, mutta katsotaan nyt. Koska se voi olla sitten taas, jos tätä vielä menee nostamaan, niin se saattaa olla ehkä. En tiedä, voihan sitä kokeilla. Kun just se sitten, kun se aletaan räimiä, niin se... Sitten meneekö se vähän liian. No, mutta kokeillaan näin. No, kyllä mä nyt tuon tiesin jo.
pistin tuon mieleen heti saman tien kuin näin. Niin en mä tuolla kortilla tehnyt mitään. Ui. No ehkä tää voi olla kyllä siinä mielessä vähän pikkuisen vielä parempi, mikä se oli äsken. Että ehkä ihan liian arvosti oli ihan oikeasti pointti tässä. Mutta ei sitä tiedä. Säädellään. Tajusin tuossa, että mä en ole pelannut tätä sitten vuoden 2013. Jotenkin tuntuu paljon lyhyemmältä tämä aika, että ei sitä niin kauan ole. The bindings are there as a safeguard. No, God damn it! Ascension in the count of five. Count of four. No. Three. Two. One. Ascension. Ascension. Halleluja. Mitä tapahtui? Mikäs paikka tää on? Lennettiin taivaaseen ja nyt täällä on joku enkeli. Niin, no sinnehän ne enkelit ilmeisesti kuuluu joidenkin. Ainakin joidenkin mukaan. Senne meni hyvä lunkeri. Näin pääs käy. Pitäis itsekin kyllä pelata nämä uudestaan taas nämä kaikki. Mä en muuten muista, onko mä ostanut tähän sen DLC:kin, mutta sitä mä en oo vielä pelannut muuten. Kukkomausi. Mä muistan kyllä, että mä pelasin tämän. Mä en tiedä, mä odottelin tätä peliltä koko ajan jotain, että koska tää alkaa oikein kunnolla. Ja sitten, no onhan tässä toimintaa ja kaikkea, mutta mä en tiedä, jotain, mä odotin varmaan jotain erityistä ilmeisesti täältä näin. Sitten kun sitä erityistä tuli, niin sitten sitä jo loppu tämän pelin. Mutta ei se mitään. Pääseekö tässä? No pääsee. On se aika... aikamoinen vuoristorata tuo. Tuo kyllä. Kyllä tässä nytkin itse asiassa tuntuu, että ehkä jossain määrin voisi olla vielä vähän sensitiivi parempi, mutta kuitenkin sitten ajattelin niitä räiskimiskohtia, niin niissä sen tietää sitten, pitääkö nostaa vai laskea. Huomasin, kun tuo tuli tuo Welcome Center-teksti, niin... mulla pikkuisen tää... Excuse me, where am I? Heaven, friend.
Tää ruutu on pikkuisen. Ehkä kuitenkin. Että ihan vähän leikkautuu pois ilmeisesti tuosta ylälaidasta. Mutta ei nyt sitä pahasti, että ei nyt peliä haittaa varsinaisesti. Mutta huomasi tuosta tekstistä, että se teksti oli ihan kiinni tuolla telkkarin ylälaidassa. Mistä tää puhuu? Mitä mä muistelin, että mä justiinsa luin tuosta, että se olisi joku tökkimisjuttu, millä Intel. No ei tarvii puhua mitään. On this day of days, we recommit ourselves to our city and to our prophet, Father Constantine. We recommit through sacrifice and the giving of thanks and by submerging ourselves in the sweet waters of baptism. And lo, if the prophet has struck me, and is it someone new? Someone from the Sodom below? Newly come to Columbia to be washed clean before our prophet, our founders, and our lord. I just need passage into the city. Passage to the city? Brother, the only way to Columbia is through rebirth in the sweet waters of baptism. Will you be cleansed, brother? Hey, I'm just looking to pass through. Tämähän onkin hyvä. No nyt jo. Ei voi mitään juoda, kun heti menee kamera. I don't know, brothers and sisters. But this one doesn't look clean to me. Who's there? Who's there? Bring us the curb and wipe away the dead. What do you want? We had a deal to it. Open this door right now. I told you. I'm not gonna do it. Go away. Mr. DeWitt! Taisiko kokeilla avata tuo? Uskalta. No kokeilla. Jaha. Hui. No ilmeisesti nuo äänitasot hyvät. Tuo kyllä näyttää vieläkin menevän aika korkealla nuo palkit tuolla, mutta sanokaa nyt sitten, vielä lasken niitä.
Need to find a landmark and figure out where the hell I am. Että jos on tosiaan vielä liian kovalla nuo ääni, niin voidaan vielä laskea. Jefferson. So that Eden might have laws that set her above all other nations. And so each year we recommit ourselves to our founding. Our prophet fills our lungs with water, so they may better love the air. With flaming sword and wings of angels. Watch over me and lend me strength. Shield my mind from fear and doubt so that I may hold fast against all invaders. Father Washington, a rebel against ignorance. Ja mä nyt jokaisen rukoiluja ala kuuntelen. Niin, mulla on nyt ollut tuossa... No mitä se nyt? So got a girl to find. Olen nyt tuossa lukenut tuota, tai aloittanut nyt jo muutamankin kerran tuon. Mä oon jo vuosia sitten ostanut Bioshock-kirjan englanniksi. Ihan sellaisen romaanin. Oli tarkoitus kyllä nyt lukea se, mutta jotenkin se... Ehkä mä nyt en ole vaan nyt ehtinyt sitten taas, niin se on jäänyt kesken. Mä en tiedä, miten se... Se on pikkuisen sellainen, kun mä luin tuossa tuon Stephen Kingin Mersumies-trilogian kolmannen osan niin englanniksi. Ja se oli kyllä tosi selkeää tekstiä, mutta tuo oli sitten vähän, jotenkin tuntuu, että se ei ole ehkä niin selkeä. Että kaipaa vähän enemmän sellaista keskittymistä ja miettimistä, että mitä tässä nyt on. Vaikka aluksi mä luulin, että kun siinä on se... Se Rapture, se perustaja... on siinä, joka puhuu jollekin turvamiehellensä, niin mä aluksi tajusin, että se olisi ollut tuo, että se olisi ollut se siellä jo siellä merenpohjassa, mutta ei se sitten ollutkaan, se vasta suunnitteli sitä merenpohjan lähtemistä. I asked her, why do you show this to me, Archangel? I'm not a strong man. I'm not a righteous man. I am not a holy man, and she told me the most remarkable thing. You're right, prophet. Ne ukot puhuu täällä niin paljon. The great prophet will be next. But if grace is within the grasp of one such as you, how can anyone else not see it in themselves? Mä en tiedä, miten täällä tuli yhtäkkiä niin hirveän kuuma. Hetkinen, no
mihin tässä nyt pitäisi mennä? Okay, the statue of Columbia. No sinne sitten. Tai ilmeisesti osaa juosta. Columbia Raffle and Fair. Raffle, you say. Mutta olisi ihan hyvin kyllä veikattu, että ei poskalta, että ei sille yhdelle miehelle pystynyt puhua, vaikka mä kuinka yritin. Put money's basket. No, tein ihan väärinpäin sitten. No, ei se. Kukaan ei huomannut mitä. Mä vaan syön kaiken, minkä saa irti. Mä olen niin aktiivisesti väkeä jo puolen yön aikaankin. Ei kun niin joo. Että olisiko on raflea vai? No nyt olisi ihan hyvä, koska mä en voisi osallistua. mä voi ainakaan tällä kertaa mä voisin voittaa. Kun niin. En tunne, kun voi maksaa. Kun mulla on nyt nämä kapulat kädessäni. Mutta onhan se ihan hyvä, että niin kuin mä joskus johonkin palautin lomakkeeseen laitoinkin, että ihan hyvä. Tietysti näin, että kun yöllä on niin vähän väkeä, niin on sitten liian suuret todennäköisyydet voittaa kaikissa rafleissa. Samat tyypit voittaa aina yöllä, kun samat tyypit on täällä hereillä ja striimaamassa ja kaikki. On se siinä mielessä tasapuolisen. Hei, kuoro! Mitä tuossa lukee, eiku joo, Columbia's Gayest Quartet? Columbian iloisin kvartetti.
Have a gay old time. Juuri näin. Hyvin ne laulaa. Joo, hetkeksi meni, että hetkinen, miksi tuossa lukee, mutta sittenhän mä tajusinkin, että niin, niin. Okei, hän on iloinen. Yeah, that's where they said I'd find her. Telegram, Mr. DeWitt. Telegram for you, sir. DeWitt, stop. Do not alert Comstock to your presence. Stop. Whatever you do, do not pick number 77. Stop. New Tess. Multa eilen mun striimissä kysyttiinkin, että meinaanko mä pelata tämä sitten loppuun omassa striimissä. Niin, niin. Kyllähän mä sellaista lupailin, että pelailla. Kun kerran aloitetaankin, niin onhan se hyvä pelata loppuun. Ja vaikka sanoin tuossa, että mä odotin jotain erityistä tästä täältä, niin ei tää silti huono peli oo. Eihän mä nyt muuten olisi tätä varmaan ensimmäisenä ajatellutkaan. Mun valinta tähän maratoniin oli vain se, että mulle tuli ensimmäisenä tää jotenkin tää vaan ensimmäisenä tuli mieleen. Mä noita kaikkia esityksiä olisi mukava jäädä katselemaan, mutta tässä on tämmönen. How to play, protect the woman and child. Okay, three times. No kokeilla. Aha. Aijaa. Se oli vasta ensimmäinen. Oi ja. Olipas helppo. Jee. Raha. No pitää näitä nyt testailla, että pääsee vähän tähän mäyhäämiseen. No vähän on vielä hakemista varmaan. No joo. Ei se nyt niin huono ollut. No uudestaan.
No ei se. No. Pakkin pronko. Mikäs se semmonen? Nähä mulla nyt tommosia rahoja. Missä mä nyt tommoset rahat olisin tähän vai tässä vaiheessa saan? Mä tulin vasta. Niin 60-luvun biisi. No niin, se muuten vois olla. Vaikka nyt näin kommentoikin. Vasta tosi myöhään. Have you ever lost a penny to a vending machine? Has a payphone ever used to connect you with a beloved spouse? With just a whisper, they're all ears. Oi kyllä. Aha. Press to turn machines into allies. Aha. What the hell was that? Tässä taas pitäisi mennä. Sorry, pal. The raffle is all sold out. Entrance is reserved for... Well, as it is to Sedlin Buford. Your spot at the raffle awaits. Don't know why I didn't recognize you before. Odd. Always good to have gentlemen of your caliber at our fine fairgrounds. Jaha, nämä taas. Heads or tails? Come on, let me through. Heads or tails? Heads. Told you. I never find that as satisfying as I'd imagined. Chin up, there's always next time. I suppose there is. Hetkinen, niin pitikö tuossa valita jotain? No, mä vaan heitin sen painon vaan rastilla. No joo. Muistin nuo tyypit, mutta mikä juttu se nyt on? Hetkit. Mitenkäs hetkinen, säilyykö se näitä johonkin vai meneekö tuo sitten hukkaan täysin, jos mä nyt ostan tuon, kun ei muista yhtä. Pitäisikö tuo pienempi ostaa tuon? Aha, noin ilmeisesti se. En tiedä. No niin, mäkin vähän muistelin, ettei tainnut olla. Eli siinä meni nyt $14 sitten. Meni vähän hukkaan, mutta no ei se. Pitää vaan kaivella sitten. Kaikki roskikset sitten.
Siinähän on tuolla. Selviää kyllä myöhemmin, että mikä se on. Kuka laulaa? Älä kolmonen. Ai nyt sä sitten sen opetat. Okei. Hei, raffle-aika. Nyt kaikki huutaa. Sorry, no sale. Silly, there's never a charge for the raffle. You've been sleeping under a rock? 77. 77, that's a lucky number. I'll be rooting for you. Bring me the bowl! Is that not the prettiest young white girl in all of Columbia? All right then. The winner is number 77. What are you doing? Over here, he's the winner. Number 77, come and claim your prize. First round. Wow. Hey. Semmos. Now, did you get that brand, boy? Don't you know that makes you the backstabbing snake in the grass, false shepherd? And we ain't letting no false shepherd into our flock. Show 'em what we got planned, boys. Stop him! The false shepherd's come to lead our lamb astray. Melee. Aha, oho. Oho. When you see finish them. Okay. Me. No nyt se sitten.
kyllä se taitaa pikkuisen mennä. Pikkuisen tuota heittää tuo. Kuitenkin tällaisessa tiukassa tilanteessa. No, sen näkee nyt sitten mitenkään. Kuitenkin mahdollisimman sellaisia pieniä liikkeitä pitää. Ehkä pikkuisen on erilaisempaa kuin nyt on ase kuitenkin. Ei tarvii tökkiä niin hirveänä ja pyöritellä. Oho. Find your way. Aha, no siinä meni mun polku sitten. Pystyykös näitä räjäyttää? No ei nyt ehkä kannattaisi noin läheltä yrittää räjätellä mitään. Comstock. You sell them paradise and the customers expect cherubs for possession aid. No, I guess not day. Oh, that's everything. Pretty sure. Katsotaan. Possession now turns machine and man into allies. Mä en tiedä, oliko. Hold and release to create a ghostly trap. No menials in God's kingdom. Well, I have a man in Georgia who'll lease us as many Negro convicts as you can board. Why, you can say they're simple souls in penance for rising above their station. Whatever eases your conscience, I suppose. No ei tää nyt mitään helppoa kyllä tässä. Mennään, sillä on muroja taskussa. Ei tää tosiaan mitään helppoa oo, se pitää kyllä sanoa, että... Tää itse asiassa on todella hankalaa. Sai aktivoitu. Niin kuin mä ajattelinkin. Ahaa.
se on tällä. Ei. Hyvä tietää. Pitäisikö tässä nyt mennä alas? Eihän tää move nyt on kaikkein paras tähän, mutta no. Kaikkein paras on tässä kuitenkaan, että vähän vielä jotenkin. Tai voihan sitä testailla noita tietysti vielä. Pistetään nyt testaukseen tämä vielä tuo. Mitä se nyt niitä säätelee? No. On custom. Kokeillaan nyt, jos laittaa tohoi. Turn speed. No kokeillaan nyt tuota, että loukkuu. Turn speed. Millainenhan se on ollut? No kokeillaan vähän pienentää sitä. Testata. Nostetaan sittenkin. Tääkään nyt kovin hyvä. Tuntuu vieläkin hassulta. No mitä? Ei nyt tää kyllä tuntuu jotenkin ihan oudolta. Tää meni niin oudoksi, kun laittoi custom. Täällä nyt yritän move-kapulolla tätä pelailla tätä peliä. Ihan vaan nyt tällaista pikkuista specialia tähän. Ai se on tuo yhä edelleen.
Vai oliko niitä kaksi kappaletta? Jaha. Jaha. Ei kun multa halu loppu rahat sen takia. Hyvä, hyvä. Tosiaan muovetut. Kohta tässä tulee vielä kuolema tällä menolla. Hyvä, hyvä, hyvä. Ja tähän suuntaan. Niin tuonne. Ei pääse. Vai onko se edes? Eikö? Jaha. No ei sitten. Ei kun ei vielä. No niin. Just. What the... Sillä lailla. What just happened? No näin voi joskus käydä. Niin mulle, että onko pelisarja tuttu. Kyllä mä oon nämä kaikki kolme pelannut läpi. Että kyllä nämä on ihan... Taas se siellä. En mä oo näitä striimissä koskaan pelannut vielä, että tää on ihan eka kerta striimiin. Tää. Mä en ihan vielä silloin, kun mä oon pelannut tän ekan ja ainoan kerran, niin... Ja samoin kun mä oon pelannut ne aiemmat, niin... En oo vielä silloin ollut striimaajana. Siitä vaan annoin boost. Taisi aloittaa 2014 vuoden puolella vasta. Tää tuli 2013, niin... Muutenkin... Tää oli yksi mun ensimmäisiä pelejä Pleikkari kolmoselle, kun... Kun niin... M-
mun tuli ostettua kolmonen vasta 2013. Siinä oli ollut vähän taisi olla pelaamisessa taukoa siinä. Tai aika paljonkin ehkä. What's going on? Jaha. Ei se nyt niin huonosti mennyt. Aamuhömpsyt otettiin siinä. Aika hurja. Press to throw a fiery grenade. Hold and release to create an explosive trap. Ai niin, noita trappejäkin. That wasn't no sample. Tekäs noita nyt sitten on seuraava kysymys. Miten noita paideltiin noita? Noita juttuja. Mitenkäs noita nyt? Miksi ei tää nyt kertonut mitään? Ihan pieni hetki tuo nyt menee. Ja no nyt se rupes sitten pyörimään. Eihän tässä nyt tuu mitään. No, eiköhän se nyt kerro sen sitten aikana. Kun niin voisihan sen tietysti tehdä näin ja näin, niin ei häiritse tuo sitten. Miten sen vaihtaa tuota sitten tuota? Switch Vigor. Ehkä kannattaa nyt mieluummin Motion Controller Controls. Left Stick. Aika jännä, kun vähän tässä on kuin yksi tikku. Että Onko tuo nyt sitten, niin. Fire Vigor. Neljällä Switch Weapons.
Aha. Ei tässä sanottu normaalista ohjelmasta, kyllä sanottiin, että siinä se toimii. Joo, näköjään se toimii tuolla. Joo, L2 sen. No nyt vähän näyttää huonolta, mutta no niin. Just. Sillä lailla. No ei se mitään. Aina voi aloittaa alusta. Olisi ihan hyvä lähteä täältä ennen kuin tuo kone taas sekoa. Tai tulee taas tajuihinsa. Ilmeisesti se tuli nyt jo. Tuo justi se on se, mikä... Mutta kun en mä nyt oikein voi... Harmi, kun sitä ei voi tästä mitenkään hakkeroida tästä. Se on vaan nyt juostava sitten. No niin jo. Oo. Kiitos. Hyvä, kun siellä on joku sen tässä. Kiitos viikistä. Mä muistan, kuka sen nyt taas... Niin nyt taas voisi kysyä, että mitä se ansipappa oikein sekoilee. Piti oikein muistella, että hetkinen, kenenkäs juttuja tuo olikaan tuo ansipappa juttu. Mutta leijon arvostihan sen keksi. Joo, eihän mä nyt yhtä ajatella tähän. Se voi tietysti hakata hajalle. Hyvä, kun siellä on joku sen tässä edes. Niin. Hereillä. Vielä näin kolmelta. Eikö mikään, kello on 4 jo. Mä vaan ajattelin, miksi ei tätä... Joo.
Kiitti vinkistä. Se oli oikein hyvä vinkki se. Ei nyt vaan ansia ajatella. Ei nyt vaan sniffattu. Mä oon ottanut tuon sniffaussana tuosta tuolta, kun pelimurusissa Retku sanoi kerran, että joo, mä sniffasin. Piti sanoa, että joo, mä hiffasin. Niin se on jäänyt sitten, oon ottanut sen sanonnaksi. Mutta nyt toki sanoisin ihan vahingossa. On liian tottunut. Mä yritin sanoa, että hiffataan. Ettei aiheuta ihmetystä, mutta kävikin ihan päinvastoin. Ja niinhän siinä yleensä käy, että kun yrittää olla sanomatta jotain asiaa, niin silloin se tietysti sanoo sen siinä ääneen. Joskus käy sillä tavalla, kun ajattelee jotain, että no niin, nyt mä en sitten. No tää nyt on ihan vaan täysin puhdas esimerkki, mutta vaikka käy jossain puffassa ja kysytään, että haluatko ostaa jäätelöä, että tuleeko jälkiruoka jäätelöllä, niin sitten, että ajattelee aluksi, että ei, että mä en nyt tilaa sitten jäätelöä. Niin totta kai, kun se kysyy, että haluatko jäätelöä, no joo, laitetaan vaan. Ja sitten kuitenkin. Mutta tää nyt oli esimerkki. En mä yleensä ota sitä jälkiruokaa ja jäätelöä kovin usein. Siitä osaa kyllä kieltäytyä. Jahas, aamuja vaan CSXML. Mies sammunut ja mä vaan vien sen rahat. The difference between life and death. Ei täällä nyt varmaan mitään erityistä enää ole. No ei nyt sitä rahaa tietysti, mutta. No rahan takia voisi vaan. Ai, mutta sipsejä. Suolaa tarvitsee. No niin. Tuossa sitä suolassa. No niin, hyvä. Shield. Aha. What was that? Surprising. Surprising that it worked. Surprising that it didn't kill him. But a magnetic repulsive field around one's body can come in handy. If it doesn't kill you. A fair point. Silver Eagle. Noista muroista mieleen kelloksi. Mikä sillä oli? Oliko se. Lisäskö se kelloksi silloin jotain noihin muroihin? Mutta mitä se nyt oli? Mihin se nyt edes liittyy? Mä en muista yhtään.
vähän niin kuin jotain jarrua tai jotain, mutta ei se nyt kai sitä kuitenkaan. En tiedä. Blood on the streets. And worse is the insult. Because today is the day that marks our secession from the Sodom below. Tabletin äärelle ja sammu siihen. Eli tervetuloa nukahtamaan. Niin kuin mä yleensä kirjoitan siihen mun oma striimi, siihen ilmoitusteksti. Hetkinen, liikunko mä jonnekin vai? Must be magnetized. No mahdollisuus. Joo, sen mä tiedän kyllä, että kelloks on olemassa. Ja on niitä nyt toki muitakin kelloksi muroja, mutta jotakin mä muistelisin, että silloin kun se ihan se perustajakelloksi, niin jotenkin muistaisin, että niin kuin se on jotain. Vai oliko sillä vain joku tie, joku aatejuttu vai mikä? Vai kehittelikö se muro, ne murot johonkin tiettyyn, vähän niin kuin estämään jotain. No, mulla tuli vaan mieleen. Ja aivan niin kuin se olisi estänyt jotain. Oho! Tää on just nyt se, mitä mä pelkäsinkin. Se taisi olla tämä kohta, missä mä silloin testasin ekan kerran näitä muukkapuloita. Ja niin, toki mulla on tämäkin. No ei se, eipä sillä nyt niin väliä. Ei sillä nyt tosiaan nyt niin väliä, mutta tuli vaan nyt tuossa mieleen tuolla. Tuli vaan nyt mieleen tässä näin tuolla kelloksi. Tai vaan niinku se olisi tehnyt sen, kehitellyt sen johonkin. Johonkin, ettei tee mitään haureuksia tai mitään. Take our land.
Mä en yhtään näe, missä se oikein ampuu. Your allies. Ei se nyt lopulta niin hirveän kauan aikaa ollut mun kaveri. Ouch. Tässä muuten mitä. Joo. Kokeillaan vaikka tuota. Kyllähän tässä voi vaihtaa sitten tuota vaikeustasoakin, jos se tuntuu, että liian hankalaksi menee. Mutta en mä nyt sillä, että nyt just tarvitsis vaihtaa. Ihan nyt vaan varuksi. Wipe them out!
Kyllä tää tästä. Kyllä tää tästä. En ole tuollaisesta kuullut, mutta kiva tietää, että sellainen on olemassa. Tää kai tutustuu. Vaikka toki nyt ei ole sitä olla ollut nyt itsellä nyt sellaista. Kovinkaan usein sellaista tarvetta, mutta ehkä joskus saattaa olla. Täällä on nopea pyörähdys. Tämä tutkija. Sieltä niin omenaa ja rahaa ja vähän vielä lisää rahaa sieltä. Niin no. Mutta mullahan ei ole tuota suolaa taas yhtä. Saako tuossa suolaa? Hetken. Sitä pitäisi saada suolaa. Mä nyt ymmärrän. Miksi sitten näyttää, että... Ai tässä on tällainenkin. Kestävä hei. Niin tämäkö. Jaha, no. Mennään tuon ohi tuosta noin. Ei siedä sen enempiä sitä seurailemaan tällä. Mä nyt kuitenkin vaihdan tähän takaisin. Onhan se kestävää. Onko tää nyt niinku jatkoa sitten siihen ervasteen, siihen vessapeli eli South Parkiin. Fractured but whole. Puolivälissä itse asiassa nyt tämä mun striimin. On tässä nyt ihan jo
hyvään malliin saatu tää peli alkuun. Ei oo enää niin kuitenkaan. Ei kun niin helttiä menee, mutta solttia saa lisää. Aivan, joo. Olisin tässä enemmänkin tätä, tai saanut aikaa kulumaan vaikka kuinka. Kaikkeen turhaan. Jos olisi niitä alkanut niitä kaikkia mahdollisia siitä katselemaan niitä kaikkia siellä bileissä. Pääperihahmo, joo. Kiva. On se hyvä, että noita on tuollaisia kehitelty. Ymmärrän kyllä, että... Joo, kyllä tää osaa kuollakin. Mä ymmärrän aivan täysin tuon, että... Niin. Tuon, että tarvitaan vähän. Vähän niin häiriötekijöitä niin sanotusti. Että saa nukuttua niin. No. Ah!
loppuis äsken nuo pahat just tuosta nyt. Hyvä, hyvä, hyvä. Vielä hirveän pitkälle pääsi. No, kyllä se peli silti sitä etenee vaikka. Vaikka vähän saattaakin olla hankaluuksia ja ongelmia. Mutta tuota suolaa vaan menee niin hirveä määrä koko ajan. Tuossa saa lisää suolaa. Heillä saa tuossa. Se on vaan kun löytynyt vähän sellaisia, mitä mä nyt en niin tällä hetkellä kaipaa ja tarvitse. Otan nyt tuosta suolaa lisää. Se nyt niin, että oliko siinä Bioshockin tekijät, kun tämähän on tämä, mikä Irrational Games tämä nyt oli sitten, joka tämänkin on tehnyt, niin sehän lopetti. Heidän toimintansa loppu. Tämän pelin jälkeen. Mutta eikö siitä nyt ollut joku aika sitten jotain huhua, että mahdollisesti tulisi jotain. Mahdollisesti tulisi vielä jotain. Tämän tyylistä. Että ne olisi palannut sama porukka osittain ainakin takaisin. Comstock fights the Serpent of Nations. Oh. Kyllä mä jotenkin tykkään tästä tämmöisestä. Kuinka nämä aivopesee tässä ihmisen. Kuinka Comstock on se jumalhahmo tässä. Onko se nyt sitten tää Comstock, että kun ne on taivaassa jo, niin onko näiden taivaanissa sitten se Comstock? Onko se, josta ne... Se... Columbia's Gayest Quartet laulu.
Just. Sellainen yllätys sitten sieltä. Tekikin sitten itsemurha. And when the angel Columbia gave unto the founders the tools to build a new Eden, they did so without hesitation. For 85 years they prepared the way of the Lord. But when the great apostate came, he brought war with him, and the fields of Eden were soaked with the blood of brothers. The only emancipation he had to offer was death. On se kyllä ihan ymmärrettävää, että kun juo alkoholia, niin suolaa katoaa. No joo. Niin tosiaan hyvää yötä niille, jotka siellä nyt niin on siellä seurailmassa ja yrittää nukahdella. Ja tervehdys niille, jotka tätä jälkilähetyksenä katsoo ja joko Twitchistä tai sitten sieltä YouTubesta, jos tai mistä ikinä. Aika paljon hedelmää kyllä. Mutta. Tää se on jäänyt noin syömättä sitten. Jaha, aamunkaan jo on nähnyt häröjä unia. No se on ihan hyvä. Mäkin tuossa jonkun aikaa nukuin. Taisin nukahtaa siinä jossain. Tai ihan tietoisesti laitoin silmät kiinni ja nukuin, jotta jaksaa. Niin siinä. Olisiko se sitä miehen aikana ollut? Ja sitten heräsi yhdeltä. Melkein tekisi mieli jo täältä näin vigorilla heittää noiden niskaa, mutta ei nyt viitsi kuitenkaan. Ehkä voisi niin
alkuun olla ihan vaan hys täällä näin. Se näissä on, että kun näissä on niin paljon tätä tietoa ja kaikkea ääninauhoja ja kaikkea, niin niiden kuunteleminen aina jotenkin jää. Vaikka mä laitan ne tuohon pyörimään, mutta sitten kuitenkin jotenkin jää vaan, että pitää varmaan jälkeen lähetyksestä itsekin katsella näitä ja kuunnella noita juttuja. Se on tuolla ylhäällä. Oliko siinä kaikki? Ainakin musiikista päätellen saattoi olla kaikki. Ja kiitos tosiaan mainostuksesta. Olka ipukille. What exactly was the great emancipator emancipating the Negro from? From his daily bread, from the nobility of honest work, from wealthy patrons who sponsored them from cradle to grave, from clothing and shelter. And what have they done with their freedom? Why, go to Finkton and you shall find out. Nowhere. Optional quests. Give you an opportunity to find valuable resources. Try revisiting places you've already been to find a lock for that key. All is born free, except the white man. And it is our burden to care for the rest of creation. Health infusion. Shield infusion. Sword infusion. Ja tätä on tämmönen, no niin justiinsa. Haluanko mä nyt shieldia vai healthia lisää sitten? Taisiko nyt healthia kuitenkin pikkuisen lisää. Sitten seuraavaksi vaikka shieldia. Seuraavalla kerralla sitten. Niin 16-20-30 nukuttua. Olisi voinut vaikka aamunkin nukkua, mutta jos sitä hetken katsoisi. Jatkaisun ja sitten. Niin, se on samaan tyyliin sitä itsekin. Välillä nukkuu muutaman tunnin ja sitten taas valvoo ja katsoo striimi. Ne on tällaisia nämä maratonit, että kiinnostaa. Tuli nyt mieleen, kun tuossa oli puhetta siitä, että kuinka
tämä on tällainen perinteinen kolmikko tässä yöllä aina, että on ensin Dango jäpä ja sitten minä ja sitten Kalavani. Mutta onhan tosin silloin muista kun aamunkai oli sitten se muun jälkeen silloin ainakin kerran, ellei jopa pari kertaa ollut. Niin suuta. Tonne se vaan näyttää. Nyt palasin näköjään vahingossa sitten takaisinpäin. Eihän sinne näin pitänyt mennä. Mistä sitä tänne pääsee sitten? Ai tuollahan on ovi, no niin. Mäkin vaan kiersin tämän, mutta en huomannut, että täällä meni ovikin vielä. Tuossa se. Mä yritin etsiä sitä radioa, mutta mä en vaan nähnyt. Luulin varmaan, että se on tuossa jossain sohvan päällä. Eihän sitä nyt kyllä yleensä sohvan päällä pidetä radioita, mutta ehkä se on jotenkin tosi yleistä, että se on jossain videopeleissä pidetään sohvan päällä radioita. Ja vähän kaikkea. Mutta nehän onkin noita, mitä vokseja, voks jotain, populaisia, mutta on se. Ne audiologit, niin Audemus Patria Nostra Defendere. Mitä se tarkoittaa? Kyllä voisi ostella. Mulla on täynnä, mutta näitä pitää saada. No nyt on hyvä. Nopeasti tämä aika tässä menee taas, kun pian saa taas todeta, että siinä sen. Oi jesta, sui! Ihan vahingossa osui liipasimelle tuo. En mä nyt kyllä tuon takia noita ostanut näitä paukkuja lisää. Tässä täällä tapahtuu. Hei, siinähän on. Mennään eteenpäin, jos olisihan se kiva, jos. Jaha, just. Mikäs hetkinen. Aha. Just. Oliko se joku viikaten mies? Aa, Kalavaa, kato, terve! Aamujaa.
Hyvää lauantai-aamu. Explosive trap. Sehän on siellä kätevä semmoinen. She tests her! Hui jestas! Tjökös mä? Mitenkäs kalava siellä jakselee? Onko väsyttääkö? Ai siinä oli Murder on Cross. Ja onko sitä nukuttu? Tää on kyllä... Press to summon murderous crows. Hold and release to create a nest trap. Ei oikeastaan aivan. Käteviä nämä vikorit kyllä. Tää nyt menee aina kun... Yrittää just näitä tehdä, niin se... Siksi tää ampuminen on paljon helpompaa kuin sitten taas se, että... Se jotenkin menee heti saman tien. Saman tien ihan päin seiniä tuo tähtäys. Vaikka ei mitään tee kuin muuta kuin... tökkää tai pyöräyttää tätä. Niin heti se tuosta... menee päin metsää. En tiedä miten se pitäisi tehdä, ettei se heittäisi tällä lailla näin ihmeellisesti sitä ympäriinsä. Mikäs siinä? Pistetään hattu päähän. Niin mistä se hatun saa sitten? Täältä. Onko se täällä? Mitäs täältä nyt?
Ei nuoli noita voxofoneja, vikoreja. Weapons gear. Equip. Mä painan rastia. Equip item. Tarkoittaako se nyt sitten sitä, että mulla on se käytös vai? No, en tiedä. Vähän kyllä nyt jäi epäselväksi tuo asia, että onko se nyt mulla se hattu päässä vai ei. Kivat kynnet mulle. Hei vaan, Tebbo. Kyllä mulla mun mielestä on tähän ne DLC-tkin olemassa, mutta mä en oo niitä vielä pelannut. Better get to Monument Island from that station. Ja se onkin hyvä kysyä, että miksi en oo pelannut niin. Siihen en osaa vastata. Siihen ei ole mitään erityistä syytä, että miksi mä en ole. Miksi en ole pelannut. Ehkä siinä tai ainut syy on vaan se, että ei vaan ole. Ei ole muistanut ja ei ole vaan muistanut. Mutta mulla on ainakin sellainen muistikuva, että mulla pitäisi olla se DLC. Tai sekin voi olla, ettei mulla oo sitten niin. Mutta pitäisi olla. Muistikuva mulla ainakin olisi, että mä joskus olisin. Joudun ne tosiaan nyt erikseen vielä silloin ostamaan. Voisihan sitä vilkaista tuosta sitten ennen kuin lopettaa, jos muistaa. Mutta jos en muista, niin mä kerron sitten omassa striimissäni, vaikka siitä tajutaan. Tai saa nyt toki muistuttaakin, että ja kysyä uudestaan. Sen mä kyllä muistan, että mä ostin se Bioshock 2 niitä DLC:tä. Ja niistäkin mä en oo niitä, eikö siinähän taisi olla joku tarina DLC:kin, niin sitä mä en oo pelannut, mutta sitten oli jotain lisää. Jotain lisäjuttuja. Voi jei, nyt meni hyvä piirustus pilalle. Pitäis kokeilla tätä väärää. Nyt se onnistuu. Hui. Nyt oli veristä menoa, älkää katso. Tai, no, tulkaa sitä nyt tonne. Enää varoitellut, koska tapahtuu. Nyt emme voi enää mitään muuta kuin pahoitella vain. Että jos olemme. Hei, mihin ne verijäljet?
Mitä kukaan siellä? Rupeavat ammuskelemaan mua. Kiva. Eikä pelata päälle peli läpi, mutta... Ai tuo viimeistä taistelua sua on sitten jo. Joo, että pitäis vielä tää pelata läpi. Mä en muista viimeisestä taistelusta mitään. Tää vaikka mä oon pelannut tän läpi, mutta kun sitä on jo niin pitkä aika, kun mä oon pelannut tän silloin 2013 läpi, niin pelannut viimeksi tätä, niin on paljon ehtinyt unohtua siinä ajassa. Ihan uskomatonta kyllä, miten kuitenkin tuntuu, että tämä on, että ei siitä nyt kauan ole, kun mä tämän oon pelannut läpi, mutta on se. On se vaan 2013. Ihan uskomatonta. Eikö missä? Tuon. Ei kun niin, tää olikin vaan tällainen talo, joo. Nythän mä muistan taas, missä mä oon. Täällä on aika hyvä hyppy. Pitkälle jaksaa hypätä. Skyline Strike, jee, täällä tullaan. Se olisi kyllä hyvä, jos tässä, mutta eihän tässä nyt ole enää kuin 45 minuuttia aikaa, jos sitäkään, niin. Niin. Saattaa olla, että eihän me päästä Elisabetin luo ollenkaan. Vai oliko se Elisabet sen nimi? Olisi se nyt ollut ihan kiva kyllä päästä näkemään sinne sekin, mutta no ei voi. Pitäis luoda just tämmönen musiikki. Olette vielä jonossa, odottakaa hetki. Anssi vastaa puhelimeen hetken kuluttua, kun jaksaa. Olette jonossa ensimmäisenä. Oma puhelimeen jonotusmusiikki. Dollarbil. Onko mulla tarvetta? No, noita nyt aina tietysti voisi ostaa. Ei oo kalliita kai.
Oi, oi, oi. Kylläpä se on kallista. No sale. Jotenkin kyllä hyvä, kun mä tein tuossa ennen striimiä, niin tein itselleni hurjasti kaikkia juomia että, tai tuolla sooda striimillä. Tästä hiljalleen eteenpäin sen. No. Näköjään mulla on se hattu päässä, koska nuo nyt on ihan liekeissä. Noin. Aijaa, sielläkö on vielä tyyppejä? Auttaisikohan tää, jos tätä juttua käyttäisi, niin näissä näin. Ettei se menis päin tuota ihan päin joka paikka. Jääs, tuossa oli tommonen panssarilasi. Tai mikä suojalasi. Mä ajattelen, että mä oon pelannut tätä kuitenkin melko lailla pikaisesti, että mä en oo jäänyt hirveästi joka paikkaa ihan kärpäsiä täynnä. Mulla on popcornikiska. Että mä nyt olisin niin paljon tässä kuitenkaan turhia kierrellyt. Mutta kyllä se vaan yllättävästi sitten tuo aika menee. 3 tuntia ei riitä oikein mihinkään. Ei riitä oikein mihinkään tämmöisessä pelissä. Mutta, niin kuin on luvattu, niin mä sitten striimailen tämän loppuun omalla kanavallani, että sinne vaan sitten katselemaan, jos haluaa.
loppuun asti nähdä. Olenko mä täällä jo? En. Kalliita on, mutta kuitenkin niin. Joutuu joka välissä ostaa. We're sorry to say that Monument Island is off limits. You've got to go. Workmen should proceed to the island by means of the skyline. Skylines, huh? Those things them coppers came riding in on back of the lottery. Vai ei pääse, kiitos vaan hyvä kapteeni. No niin. That line heads to Monument Island. Good shot. Tuossa mietin, että pitää varmaan niin, kun mä siitä Bioshock-romaanista puhun, niin niin se lukemisesta, niin vois kyllä vaikka jossain tuolla Twitterissä niin pistää jotain tällaista infoa aina, kun pääsee siinä kirjassa eteenpäin, niin kertoo vähän, että missä mennään. Tämä on ihan kiva. Some elevation, I could probably reach it. Harmi kun ei tullutkaan tähän lähemmäs, kun mä jotenkin ajattelin sillä lailla, että se voisi olla ihan.
että olisivat tulleet vähän tänne lähemmäs nokittavaksi. Mutta ei mikä pakko sitten ole tullut. Kuka täällä uhittelee? Ketä en näe, mutta silti joku uhittelee. Mä en tajua. Mä en tajua, mikä tuossa on, on tuossa ulkoisella kovalevyllä, että se jatkuvasti väittää, ettei olisi muka tilaa tuolla kovalevyllä. Koko ajan on, että ei voida jatkaa tallennusta, koska... koska tila on mukaan lopussa ja sitten kuitenkin se on, siellä on tilaa vaikka kuinka paljon. Taitaa olla vielä joku tera. Kovin vanhakaan, mutta melkein olisi jo saanut viedä takaisin kauppaa. Ei nyt ole hajoamassa. Pitää varmaan sinne tallennella jotain. Ei tuo, tuo edes ole kovin uusimmasta päästä, että en tiedä. Että pitääkö se kokeilla käydä vaihtamassa sitten. Tai olisi pitänyt kyllä tehdä se jo aiemmin. No, mulla on tuossa nyt toki... mä oon ostanut ihan toisen, että pitäisi varmaan vaihtaa se... se tuohon ainakin, että mä oon ostanut uuden kovalevyn, niin, niin kuin ulkoisesta puhun siis. Tuli noista mieleen, että se oli hyvä, kun katsottiin Prismassa noita ulkoisia ja siinä oli Samsungilla sitten yksi SSD. Mä sitten, kun niissä kaikissa ei ollut niin merkintää oikein, että kumpi se on sitten, niin kävin kysymässä sitä, niin sitten se myyjä sanoi, että eihän siellä mitään SSD:tä edes olekaan, että ei näytä mitään SSD:tä löydy. En nyt sitten tullut sanoneeksi kuitenkaan, että itse asiassa, mutta siellä kyllä oli SSD Samsung. He who crossed the Delaware with flaming sword and the wings of angels. That's good. Father Washington. Selvästi siinä nyt luki Samsung SSD. Father Washington. No, näitä ei selvästi kiinnosta. Mitä
head to the roof. Take that skyline to Monument Island. I know why you have come, false shepherd. I see every sin that blackens your soul. Wounded knee, the Pinkertons, the drink, the gambling, and of course, Anna. And now, to repay a debt, you've come from my land. But not all debts can be repaid, Booker. You don't know me, pal. Prophecy is my business, Mr. DeWitt. As blood as yours. You know why these men are dying? Because I see the future and the glory. And hence they are content. What brought you to Columbia, Booker? Bring us the girl and wipe away the debt? This will end in blood, DeWitt. Then again, it always does know you, doesn't it? It always ends in blood. Oh. Jesus. You've come to lead my lamb astray, but thy crook is bent and thy path is twisted. Go back to the Sodom from which you came. Mä ottaisin teidän aseen. Ei saa. Mun mielestä se vilkku vähän niinku siihen tyyliin, että mä voisin nostaa sen. Mutta ne oli nyt siinä niin edessä, että ei saa. Se olisi ollut ihan hauska viedä niitä aseet pois. Tässä muuten jonkinlaista Field of Viewta. Acceptaa tos. No joo, kokeilla. Ei millään näy nyt. Mä meen alaspäin ja sitten antuudesta. Ei tallenneta. Mennään varovasti alaspäin. Nuolin näppäimillä, niin ei vahingossa. Ei ole tässä mitään. Lock frame rate. No, kun mä kerran nyt tänne tulin, niin pistetään pikkuisen tuota. Olisiko nyt muuten varmaan mäkin näen vähän paremmin tuon kuvan. Tai sillä lailla, että ei se... Eihän tuossa nyt ollut mitään... Se oli ihan millin ongelmia. Jotka ei häiritty mitenkään. Ai jaa, tuonne piti hypätä. Gotta find the controls to take this thing to Monument Island. Come on.
ihan hyvin tämä on toistaiseksi vielä mennyt vaikka. Mä ajattelin, että pitääkö tämä jossain vaiheessa siirtää. Pitääkö tässä jossain vaiheessa kuitenkin sitten muuttaa tämä, että jos tämä menee liian vaikeaksi, niin laittaa easylle. Tuohan tämä tietyt haasteet, tämä move-kapula tähän kuitenkin. Niin. Mutta ei nyt ainakaan toistaiseksi, että hyvin menee. Hyvin mennyt tähän asti ja menee ihan loppuun asti. Harmittaa kyllä, kun tää alkaa loppua. Tää nyt tää mun striimivuoro. Hyvän alku päässyt. Aika mielenkiintoista. No nyt on päästy Monument Islandille. Ihan kiva. Ai on nyt tuo... Mun juomapullo meni tuohon eteen. Kirudetaan sitten niin ehti. Ehtii sitten vielä vähän tutkailla tätä. Tuo kovalevy on tosiaan se, että se hetken aikaa antaa tallentaa ja sitten se. Yleensä se kyllä striimeissä on tainnut, että kerran ehkä. Oh, there it is. Monument. Pitää laittaa uudestaan, mutta nyt toivottavasti laittaa muutaman kerran. Wonder where they got it locked up in this place. Find the girl. Mutta pitää ottaa tuo uusi käyttöön tuosta. Se nyt on ollut tuossa pöydällä jonkun aikaa. Tekäs tuonne nyt pääsee sitten. I guess even in a restricted area, these crackers need someone to clean the floors. Those politicians and scientists don't bother about what they say around me.
because I'm some half-leaded colored boy. But I can tell they scared out of their wits by that thing they got locked upstairs. Yes, sir. They got a tiger by the tail, and they don't know whether to hang on or run. Hmm. What's this? Että mitään tytöstä tulee nainen. Tää siimetä nämä. En ymmärrä, mitä no... No joo, en tiedä. Mikä tuo juttu oli? Ehkä menee vaan eteenpäin nyt kuitenkin. Kun ei tässä nyt aikaa ole hirveästi, niin... One thing to imagine one's future, and another to see it. I have seen the seeds of fire that will prepare the Sodom below for the coming of the Lord. But Elizabeth shall sow those seeds, not I. I will fall before the job is done. But she shall take up my mantle. The Lord is calling me home. I feel his love in every tumor, because they are the train which takes me to his station. And I go with joy, knowing that Elizabeth will take my earthly place. But the false shepherd is coming to lead my lamb astray. I will not board that train until she is safe from his deceptions. That's where we need to go. No, katsotaan nyt, jos se vaikka sai se Elisbetin nyt tästä pelastettua. Se nyt oli yksi, mitä mä toivon, että ehtis. Tehdä sen. Joo.
Aika muissa kuin koko ajan tietävät missä on. Se vasta alkaa. Aivan totta. This job's getting worse all the time. The girl different. I suspect it has less to do with what she is, and rather more with what she is not. A small part of her remains from where she came. It would seem the universe does not like its peas mixed with its porridge. Holy shit. All right. I can do this. Mutta se nyt ainakin mulla oli vähän tavoitteena, että edes tähän asti pääsee, niin se... Se on kova juttu se. My name is DeWitt. I'm a friend. I come to get you out get of here. Get away! Are you real? I'm real enough. He's coming. You've got to go. Why? You don't want to be here when he gets here. Just a minute, I'm getting dressed. I'll get you out of here. There's no way out. Trust me, I've looked. Stop it, you're too impatient. That's enough. What about this? What about it? This is the way out, isn't it? What are you... Give it to me. We'll see about that. Who are you? Why did you come here? This way, come on! No, I didn't do that. Call the elevator. What the hell is that? Press the button. What is all this? They were watching me all this time. Why? Why did they put me in here? What am I? What am I? You're the girl who's getting out of this tower. Oh, my God.
sillä lailla. This way. Be careful, Elizabeth. How do you know my name? Not now. Joo, joo, mä en tiedä miksi tää nyt menee niin hirveen hitaasti. Mä ja sitten jotenkin tää takertuu joka ikisen asian. Out of the way, let me try. Juokseehan tämä. Nyt on meinaa. Homma. Tai toimintaa. Sain nyt pelastettua sen, mikä oli ihan hyvä homma. Sen alkaa olla mun aikani loppu tältä erää. Vielä tosiaan, kun peli alkaa vasta, niin oikein kunnolla. Niin nyt sitten saakin lopettaa. Että alkaako se... Galava olla siellä valmiina. Anna. No, it's me. Elizabeth. Are you all right? Where am I? Back in the land of the living. Here, let me. I'll be fine. You almost drowned. You need to... I said I'm fine. Just give me a minute. Do you hear that? Oh, it's music. Go on, I just okay, I won't be long. I won't be long, Mr. DeWitt. Onko se kalava vielä siellä? Vai kuka se, eikö se kalava ole seuraavana vuorossa, niin ainakin. Where is she? Oli puhetta.
ollaan joo, no niin sitten jo kahvipatoon haettu. No mä ajattelen, mihin sä katosit. Tsekkaista tosta. Joo, tähän on nimenomaan hyvä lopetella, koska... Hey, I'm looking for a young girl. who isn't, brother? What? You fellas seen a girl around here? Blue skirt, dark hair? No. That could be our ticket out of here. Mutta semmoista nyt... Jää. Yeah. No, esitäpä, niin voi jatkaa sitten. Mä jatkan tätä peliä, niin nukahdassa vaan sinne. Nyt tulee tällainen. No ei, mutta ihan tosissaan, niin mennään pois. Jees, exit game. Jatketaan tuota Elisabetin etsimistä nyt sitten, että Elisabet nyt on ainakin pelastettu sieltä, että toivottavasti hän nyt pärjää sitten tuolla. Ja löydetään se sitten ensi kerralla, että missä hän on, minne hän on mennyt piiloon. Järkyttävähän se on. Ja se oli hyvä esittely kyllä. On esittelyt nyt hoidettu ja näin. Mutta eipäs mitään, kiitoksia vaan tästä ja... Nyt mä saan siirtyä sitten tuonne katsomon puolelle sitten loppumaratoniksi ja näin. Mutta nauttikaa ihmeessä ja näin. Tää oli kiva pelata ja yllättävän hyvin tää nyt sitten suju näillä kapuloilla. Eikä tarvinnut vaihtaa normaaliin ohjaimeen sitten kuitenkaan. No, munhan piti katsoa kyllä tuo season, tai tuo, että onko mulla noita DLC:tä. Tuo on kyllä tuossa pimeänä, mutta ei se nyt kerro vielä oikeastaan mitään, että onko mulla edes downloadable contenttia. Mutta näin, joo. Mä lopetan nyt, niin pääsee seuraavaksi sitten. Katsotaan sitä sitten, onko mulla niitä DLC:tä vai ei. Mä kirjoitan se vaikka tuonne chattiin sitten. No niin, hei hei.